Haaparisen Marko, fysiikkavalmentajana Tapparan liigajoukkueessa ja osana Varalla urheilupuiston Tapparan yhteistyötä. Me käytetään First Beatia oikeastaan useammassakin käyttötarkoituksessa. Yksi on tietysti tuo jääharjoitusten seuranta, eli reaaliaikaisesti pyritään seuraamaan jääharjoitusten kuormittavuutta ja sitä kautta myöskin osana ohjelmointia, eli pyritään First Beatin avulla varmistamaan se, että jääharjoittelun rytmittäminen on järkevää suhteessa peleihin. Ja toki sitten myöskin niin kuin pelaajan näkökulmasta kuormituspalautumistilan arvioinnissa ja seurannassa. Kyllä me on pyritty niin kuin auttamaan pelaajia siinä kuormituspalautumistilan arvioinnissa ja harjoitteluohjelmoinnissa. Sitä kautta First Beat on ollut tärkeässä roolissa siinä. Yksi menetelmä, joka sitten oman tuntemuksen ja muiden seurantamenetelmien rinnalla niin auttaa päätöksenteossa. First Beat on tietysti niin kuin kansainvälisesti paljon käytetty eri lajeissa, jääkiekossa muun muassa, ja osoittautunut hyväksi työkaluksi kyllä siinä, että saadaan yhdellä silmäyksellä koko joukkueen tila arvioitua ja sitä kautta myöskin tehtyä päätöksiä siellä arjessa pelaaja hyväksi. Meillä on jokaiselle räätälöidyt harjoitusohjelmat ja siinä on tietynlainen progressio kuormassa ja volyymissa ja seurataan sykkeiden ja kuorman kehittymistä päivästä ja viikosta toiseen ja sieltä tiettyjä mittareita ja mitattavia asioita sitten kun seurataan, niin pystytään näkemään jokaisen oma kehityskulku. Jokaisella on oma sykemittari käytössä jokaisessa harjoituksessa ja monilla on sitten kello, josta pystyy reaaliajassa seuraamaan tai sitten padilta voi katsoa myös sykkeitä ja kuormitusta ja siinä pysytään sitten kärryillä samalla palautumisesta niin reenin sisällä kuin reenin välissä. Pelikaudella First Beatistä on paljon hyötyä, näkee kuormitusta, kuinka paljon mikäkin peli- tai reenitapahtuma kuormittaa ja miten sitten palautuminen käynnistyy ja pysyy sitten tehot yllä viikosta toiseen.